Muutaman minuutin kuluttua saavumme Poriin, joka on tämän junan pääteasema. Tässä vaiheessa matkaa haluan koko miehistön puolesta kiittää kaikkia asiakkaita. Toivotan kaikille oikein mukavaa illan jatkoa ja toivottavasti näemme pian uudelleen. Hyvät matkustajat, saavumme Poriin. Kiitämme kaikkia matkustajia. Tervetuloa uudelleen. Bästa passagerare, vi använder till Björneborg. Vi tackar alla passagerare. Välkomna åter. Dear passengers, we will arrive in Pori. Thank you for traveling with us and welcome aboard again. Yeah.